täällä Pelastakaa lapset ry:n leirillä Enäsepässä 25. helmikuuta 2023. Ja mulle tuli tällainen tilaisuus tehdä video. Ja ajattelin käyttää tämän videon Pyhän Hengen pilkkaan. En tietenkään pilkkaa, vaan kerron mitä se on. Mä tein eilen, puhuin 1,5 tuntia videolle Pyhän Hengen pilkasta ja en huomannut, että 31 minuutin kohdalla videon, kotonani tein siis koneelle sen videon, talletus keskeytettiin ja puhuin siis tunnin turhaan. Mutta mä tahdon ajatella niin, että se ei ollut turhaa, vaan mä pystyn tiivistämään koko opetuksen tähän nyt ilman, että mulla on Raamattu tukena, vaikka puhunkin Raamatusta. Eli en pysty jakamaan niitä jakeiden kohtia. Pyhän Hengen pilkkaa on se, että me sanomme Pyhää Henkeä vastaan. Jeesus sanoo evankeliumeissa, että se annetaan ihmiselle anteeksi, jos ihminen sanoo ihmisen poikaa vastaan. Mutta sille, joka sanoo Pyhää Henkeä vastaan, sitä ei anteeksi anneta, ei tässä ajassa, ei tässä maailmassa eikä seuraavassa. Vakava synti. Synti, jota ei anteeksi saa. Muualla evankeliumissa Jeesus sanoo kuitenkin, että antakaa lähimmäisillenne anteeksi heidän rikkomuksensa teitä vastaan. Ja niin taivaallinen isäkin antaa teille anteeksi. Mutta jos te ette anna lähimmäisellenne anteeksi, niin ei taivaallinen isäkään teille anteeksi anna. Anteeksi antamaton synti on siis anteeksi antamattomuus. Pyhän Hengen pilkka. Sekä Pyhän Hengen pilkka, että se, että elämme tuomion hengessä, on anteeksi antamaton synti. Eli kyse on silloin parannuksesta. Hebrealaiskirjassa meille sanotaan, olikohan se 10.26 eteenpäin, meille sanotaan, että jos me tahallamme teemme syntiä päästyämme totuuden tuntoon, eli tultuamme Jumalan sanan tuntoon, Jumalan sana on totuus, jossa me pyhitymme, niin ei ole enää uhria meidän syntiemme edestä, vaan hirmuinen tuomion odotus ja tulen kiivaus. Ja sitten siinä luetellaan, mitä tällainen tahallisen synnin tekijä, joka ei siis kadu syntejään ja pyydä anteeksi, vaan tahtoo pitää kiinni niistä. Muun muassa anteeksi antamattomuus on sellainen, josta ei tehdä parannusta. Niin mitä, siinä luetellaan sitten, mitä ne on. Ja siinä on muun muassa pilkkaa armon henkeä. Tahallinen synti, jota ei siis kaduta ja tahdota eroon, on armon hengen pilkkaamista. Sillä, kun me sanomme jotain Jumalan sanaa vastaan, joka ilmoittaa meille synnin synniksi, ja se ilmoitetaan nimenomaan seurakunnille, ja jos me emme tahdo niistä eroon, niistä teoista, jotka Pyhä Henki, totuuden henki, omassa totuudessaan, synneiksi ilmoittaa, eli teoiksi, jotka ovat kuolemaksi, niin me sanomme Pyhää Henkeä vastaan, koska puhumme Jumalan sanaa vastaan. Evankeliumeissa Jeesus sanoo meille, että me pysymme hänen rakkaudessaan. Jeesus on rakkaus, eli pysymme hänessä, jos pidämme hänen sanansa ja hänen käskynsä. Ja evankeliumien kantava voima on Pyhä Henki, eli Jumalan sanan kantava voima on Pyhä Henki. Ja evankeliumeissa Jeesus sanoo, että kun hän menee ylös isän luokse, niin hän lähettää Pyhän Hengen meille tänne. Ja Pyhä Henki, totuuden henki, muistuttaa meitä Jeesuksen sanoista.
Pitäkää minun sanani ja minun käskyni, sanoo Jeesus. Ja jos me emme tahdon niitä pitää, vaan tahdomme pitää synneistämme kiinni, me pilppäämme armon henkeä, eli totuuden henkeä, joka on meille Jumalan sanan antanut ja joka meille opettaa Jumalan sanaa. Ja ilman häntä emme tule Jumalan sanaa edes ymmärtämään, joka muistuttaa meitä Jeesuksen sanoista. Me pilkkaamme häntä. Kun Jeesus sanoi, että jos joku sanoo ihmisen poikaa vastaan jotain, niin se annetaan hänelle anteeksi. Jeesushan oli ihmisen poika, mutta myös Jumala. Jos joku täällä puhuu siis pyhässä hengessä ja joku nöyränä ajattelee hänen opettavan omiaan, eli on, joku on näiden oppien kanssa eri mieltä, niin se annetaan hänelle anteeksi, jos hän on nöyrä. Koska hän puhuu ihmistä vastaan. Mutta jos meille ymmärrys annetaan, että näinhän se on, mitä se puhuu, niin siitä pitää tehdä parannus. Tai muuten me alamme puhumaankin pyhää henkeä vastaan. Tähän me kaikki joskus sorrumme. Että emme tahdo myöntää, että joku on opettanut meitä. Joku ihminen. Ja sanomme, että ei se noin mene, ei se noin mene. Facebook-keskusteluissa tätä tapahtuu jatkuvasti monelle. Mutta tätä tapahtuu myös meille, meidän henkilökohtaisessa elämässä. Silloin, kun kukaan ihminen ei ole läsnä. Kun pyhä henki alkaa puhumaan meille, että tuosta synnistä pitäisi tehdä parannus, niin meidän liha ja oma tahto on vastaan. Ja me sanomme pyhälle hengelle vastaan. Että ei tää nyt niin vakavaa ole ja kaikkea muuta. Mutta Jumalan sana sen synnin meille ilmoittaa. Jumalan sana ilmoittaa synnin synniksi. Ei meillä omatunto tai sydän, ne asuu ihmisessä. Vaan se on Jumalan sana. Ja kun me on täällä nyttenkin, jos minä puhuisin tässä jotain ja pyhä henki sanoisi, että tuossa kohdassa sä puhuit väärin, niin sanoisin pyhälle hengelle, että no joo, mutta aika liipalaapa, nippanappa, että kyllä tää vielä menee. Ja se pyhä henki sanoisi, eikö sun pitäisi korjata se? Ja sanoin, että ei tarvitse. Minä puhuisin häntä vastaan. Tähän meistä jokainen syyllistyy ihan koko ajan. Me olemme siis eri mieltä pyhän hengen kanssa. Eli meistä jokainen tulee pilkanneeksi pyhää henkeä. Mutta meistä tosi moni saa armon. Vasta kun me olemme ymmärryksen saaneet, emmekä tee siitä synnistä parannusta. Se on tahallista syntiä ja meillä ei ole silloin enää pelastajaa, jos me emme tee siitä parannusta. Eli tahallinen synti, josta emme tee parannusta, on pyhän hengen pilkkaa. Parannus on kaiken perusta. Se sanotaan hebrealaiskirje 6, jossa sanotaan, että jättäkää Kristuksen opin alkeet. Siinä ei suinkaan sanota, että hyljätkää Kristuksen opin alkeet, vaan jättäkää ne sydämeen, jättäkää ne pöydälle. Jättäkää ne teidän elämäänne. Ja sitten sanotaan, sillä älkää uudelleen alkako laskemaan perustusta, joka on luopuminen kuolleista töistä, synneistä. Ja sitten siinä jatketaan, että sillä mahdotonta on niitä, jotka ovat Jumalan pyhää sanaa maistaneet ja pyhästä hengestä osalliseksi tulleet, uudistaa enää parannukseen. Kun ovat lähteneet väittämään pyhää henkeä vastaan ja sanoneet, että ei mun tarvitse tehdä parannusta näistä. Ei mun tarvitse tahtoa tehdä näistä, luopua näistä ja rukoilla siihen Jeesusta apua. Sillä he itselleen naulitsevat Jeesuksen Kristuksen. Ja se tapahtuu niin, että me annamme itsellemme luvan elää tahallisessa synnissä, emmekä edes tahdo niistä synneistä eroon, vaan tahdomme pitää niistä kiinni. Olemme itsellemme naulinneet Jeesuksen Kristuksen ja sanomme, että me saamme syntiä tehdä, sillä Jeesus kuoli jo meidän syntiemme puolesta. Muualla Raamatussa meille sanotaan tämä sama, itselleen sen ristiin naulitsevat Jeesuksen Kristuksen toisella tavalla.
siellä puhutaan, kiitos Jeesus, että autat. Nyt en muista sitä kirjettä, vai oliko tämä jopa evankeliumeissa. Eikö se oli Paavalin opetus, siinä puhutaan hymeneteus ja fileteus, joiden sanoma jäyttää ympäristöä niin kuin syöpä. Nuo, jotka ovat totuudesta eksyneet, kun sanovat, että ylösnousemus on jo tapahtunut. Ja sitten siinä sanotaan, mutta kuitenkin siinä on tämä sinetti, Herra tuntee omansa ja luopukoon jokainen vääryydestä, joka Herran nimeä mainitsee. Ylösnousemus on jo tapahtunut. Ja he ovat totuudesta eksyneet, eli Jumalan sanasta. Ja he uudelleen ristiinnaulitsevat itselleen Kristuksen. He siis sanovat, että Jeesus kuoli jo meidän syntiemme puolesta ja meitä ei enää tuomita niistä. Eläkää niissä, me sen saatte elää. Ei Jeesus teitä enää synneistä tuomitse, koska te sanotte uskovanne Jeesukseen. Mutta evankeliumien mukaan Jeesukseen uskominen on sitä, että me uskomme hänen sanansa. Ja sen hän sanoo juutalaisille, jotka uskoivat häneen. He näkivät Kristuksen lihassa tulleena täällä ja uskoivat, että hän on Jumalan poika. Mutta se ei riittänyt. Jeesus sanoi, te tulette tuntemaan totuuden. Ja totuus on tekevä teidät vapaiksi. He siis kuulivat, mitä Jeesus puhui ja uskoivat hänen puheiden ja tekojen takia häneen. Eli meidän tehtävämme on uskoa Jeesuksen Kristuksen sanat. Ja näin me uskomme häneen. Eli emme pidä häntä valehtelijana. Jeesus sanoo Johanneksen evankeliumi 15, että jos minä en olisi tullut ja puhunut heille, ei heillä olisi syntiä. Mutta kun minä tulin ja puhuin heille, ei heillä nyt ole, millä he syntiänsä puolustavat. Näihin sanoihin he uskoivat. Ja Jeesus sanoi myös, että jos minä olisi tullut ja tehnyt niitä tekoja, joita kukaan muu ei ole koskaan tehnyt, ei heillä olisi syntiä. Mutta kun minä tulin ja tein ne, ei heillä ole nyt, millä he syntiänsä puolustavat. Näihin puheisiin ja näihin tekoihin ne juutalaiset uskoivat. Ja siksi he uskoivat, että hän on Jumalan poika. Ja tämä on meidän tehtävä. Näin me uskomme Kristukseen. Ja se on Jeesuksen, Kristuksen nimen uskomista. Kun uskomme Jumalan sanan, sillä se on yksi Jeesuksen nimistä. Ja se sanotaan Johanneksen ilmestys 22. Muistaakseni saattoi olla 19kin näin. Minä näin taivaan auenneena. Ja sieltä tuli, nyt mä omin sanoin sen, kerron sen sanoma. Valkoinen hevonen ja sen päällä ratsastajan nimi oli Totinen ja hän sotii vanhurskaudessa. Ja hänen suustaan lähtee miekka. No, miekkahan on Jumalan sana. Ja häntä kutsutaan nimellä, joka on Jumalan sana. Jeesus Kristus, sana tuli hänessä lihaksi. Ja se sanotaan näin ilmestyskirjassa. Kun sana tuli lihaksi, se kiteytyi lihaksi Jeesuksessa Kristuksessa. Hänen vaelluksessaan hän ei koskaan poistunut sanasta. Ja siksi sana kiteytyi, ruumiillistui hänessä, tuli lihaksi hänessä. Hän on Jumalan sana. Ja kun aikalaiset juutalaiset puhuivat ihmistä vastaan, ihmisen poikaa vastaan, puhuessaan Jeesusta vastaan, se annettiin heille anteeksi. Jos he tekivät siitä parannuksen, kun saivat ymmärryksen, että se oli sittenkin Jumalan poika. Sillä Jeesus eläessään ei ollut vielä Kristus. Hänen vaelluksensa teki hänestä Kristuksen. Jos hän olisi poistunut Jumalan sanasta, hän ei olisi ollut Kristus. Hän olisi ollut pelkkä Jeesus. Joku ihminen. Joku ihmisen poika. Mutta Jeesus oli sekä ihmisen poika että Jumalan poika. Ja hänen vaelluksensa teki hänestä Kristuksen. Hänen piti päätyä ristille. Ja kuolla siellä meidän syntiemme puolesta. Jos me puhumme Jumalan sanaa vastaan, emmekä tee sitä parannusta, me pilkkaamme pyhää henkeä. Niin vakavasta asiasta on ylpeydessä kyse. Sillä nöyrille hän antaa arvon. Mutta ylpeitä vastaan hän on. Ja kun me puhumme Jumalan sanaa vastaan, me olemme ylpeitä Jumalan edessä, pilkaten pyhää henkeä. Ymmärrys, kun me saadaan, että mä oon ollut väärässä. Ja tää onkin syntiä.
niin se pitää myöntää ja tehdä siitä parannus. Ja näin me olemme taipuneet elämään, ojentautuneet elämään Jumalan tahdossa, Jumalan sanan mukaan, hänen totuudessaan, väkevän käden alaisuuteen, joka on Paavalin mukaan evankeliumi. Hän sanoi, että hän ei häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima. Ja Jumalan sanasta puhutaan muualla niin, että se on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Se on elävä ja voimallinen. Ja hänelle meidän on tehtävä tili. Hänelle. Kyse on hänestä, persoonasta. Ja se on Jeesus Kristus. Ja häneen meidän tulee pukeutua. Pukekaa päällenne uusi ihminen, joka vaeltaa Jumalan sanassa. Pitäen sanasta ja käskystä kiinni. Pukekaa päällenne Kristus, Jeesus Kristus, joka on Jumalan sana. Joka puhuu Jumalan sanassa. Jonka puheet vanha testamentti vahvisti. Pyhä henki on myös vanhassa testamentissa kantava voima, niin kuin uudessa testamentissa. Vanhasta testamentista uusi testamentti kumpuaa, ja ne täydentävät toinen toisiaan. Ja kun me puemme uuden ihmisen päällemme ja Jeesuksen Kristuksen päällemme, me puemme päällemme koko Jumalan sota-asun. Ja se on totuus, joka on Jumalan sana. Se on evankeliumi, joka on Jumalan sana. Se on kädessä kilpi, joka on Jumalan sanan mukaiset rukoukset Jumalan sanan mukaiselle vaellukselle. Se on päässämme pelastuksen kypärä, joka on ajatukset ja tunnetilat, jotka on koeteltuna Jumalan sanalla, sillä langenneita ajatuksia ja tunnetiloja, jotka kutsuvat meitä syntiin, ei asu kuin langenneessa ihmisessä. Alussa niitä ei ollut. Ja nämä me tullaan myöntämään Jeesukselle ennen kuin me syntiin lankeamme. Ja jos lankeammekin, me myönnämme senkin ja pyydämme lähimmäiseltä anteeksi, jos häntä vastaan olen rikkoneet, sekä Jumalalta anteeksi, Jeesukselta. Ja kädessä miekka, joka on Jumalan sana. Ja tämän miekan Jeesus toi meille evankeliumin mukaan rauhan sijaan. En minä ole tullut tuomaan teille rauhaa, vaan miekan. Ja ihmisen vihamieheksi tulevat hänen omat perhekuntalaisensa, joka rakastaa isää tai äitiä enemmän kuin minua, ei kelpaa minulle. Joka rakastaa poikansa tai tytärtään enemmän kuin minua, ei kelpaa minulle. Jumalan sana aiheuttaa meille siis riitoja maailman ihmisten kanssa. He elävät valheessa, me elämme totuudessa. Ja Jumalan sana on se, missä me vaeltaessamme erottaudumme maailmasta. Ja se on se miekka. Valheen henkeä vastaan totuudessa. Kuunnelkaa se edellinen videoni, josta tuli siis 31 minuuttia pitkä, vaikka siitä piti tulla 1,5 tuntia pitkä. Mutta tässä nyt se on suurin piirtein se sanoma sanottu. Mutta siitä tästä puuttuu vielä se, että elämän puuta vartioi miekka. Ja se on Jumalan sana. Sillä jos meidän vaelluksemme on Jumalan sanaa vastaan, tulee meidän vaelluksemme muuttua. Sillä Jumalan sana ei muutu. Siellä Jeesus sanoo Mooseksen ensimmäisessä kirjassa, kun syntiin lankeamus on tapahtunut, ettei tämä langennut ihminen eläisi ikuisesti ja söisi elämän puusta. Niin hän ajoi ihmisen pois paratiisista viljelemään maata. Ja pisti elämän puulle johtavalle tielle kerubin ynnä välkkyvän miekan. Se on se Jumalan sana, joka on voimallinen ja elävä, joka erottaa ytimet ja nivelet, hengen ja sielun. Jos meidän vaellus on sitä vastaan, me emme pääse elämän puulle, sillä me nautimme koko ajan kielletystä puusta. Ja annamme siihen itsellemme luvan. Emme edes tahdo luopua niistä ja rukoilla siihen Jeesusta apuun. Hyvin vakavaa, sillä se on pyhän hengen pilkkaa. Ja koska jos me olemme uskottomat, on Jumala kuitenkin uskollinen, sillä itseään hän ei kieltää saata. On Jumala uskollinen omalle totuudelleen, ei uskottomalle puolisolleen, morsiammelle. Morsian on uskollinen Kristukselle. Ja pesee vaatteitaan, eli luopuu saastaisista töistä. Hänen tahtonsa hyväksi, oman tahtonsa ja lihansa tahdon kuolemaksi. Me
Eihän Jumala voi kieltää Raamatun ilmoitusta. Ja jos me olemme uskottomat Jumalan sanalle, on Jumala kuitenkin uskollinen omalle totuudelleen. Eihän hän voi alkaa pilkkaamaan sitä ja sanoa, että joo, no mä nyt puhuin siellä sitä ja tätä, mutta tänään minä puhun tätä. Se on ikuinen totuus, jossa me pyhitymme. Kiitos Jeesus. Aamen.